Tervetuloa Matkaeväs podcastiin ja täällä puhuu tällä hetkellä Roosa ja... Ja sitten on taas Tuomas puhumassa ja tosissaan 3. jakso meillä on ja huomattiin, että edellisessä jaksossa oli ihan liikaa kaikua, niin ollaan mätetty nyt peittoja ja tyynyjä ja vaatteita pitkin huonetta pehmentämään tätä äänimaailmaa, niin katsotaan sitten tulisiko vähän parempi jakso tältäkin kantilta. Joo, kyllä, että villakangastakin on roikkumassa ympäriinsä, mutta kyllä uskon, että tästä parempi ehkä tulee tästä laadusta. Ja voitte antaa kommenttia sitten äänenlaadusta tähän jaksoon. Mites tämän jakson aiheena meillä olisi yleensä työhaku ja kesätyö? Joo, kesätyöt olisi aiheena ja ehdottomasti näistä halutaan puhua, että tämä on nyt sesonki on päällä ja hakupaikkoja on ja kovaa kilpailua, niin sähän voisit vähän Roosa kertoa, että ootko sä esimerkiksi hakenut kesätöitä ja minkälaisia? Ole hyvä. Mä aloitin tuossa varmaan niinku ehkä joulun jälkeen hakemaan, ja mitä mä sanoisin? Ollaan haettu ehkä, mitä mä sanoisin, 6 ehkä, about, vähän reilu työpaikkaan, ja tuonnepana me kerrotaan sitten vähän siitä, että minkälaista prosessi on itsessään, mutta käytännössä, rankkaa on. Siis niin kuin rankkaa on työnhaku. Oot sä hakenut? Joo, mä oon kans hakenut ja ei niitä ei jaksa kuin ehkä 2 tai 3 tehdä päivässä, että siinä on nyt nykyään huomaa, että on niin monta kysymystä ja sellaista kaiken maailman boksia ja sitten päivälleen pitää niin kuin esimerkiksi työkokemus laittaa, että ne on ollut lievästi hajottavia tilanteita, mutta olen yrittänyt kanssa hakea ja olisiko mulla 12 paikkaa on hakenut nyt, tänä keväänä kyllä. Okei, tosi hyvä, tosi hyvä alku. Siis minkälaista sun mielestä on hakija 2025 kesätöitä? No yhdellä sanalla sanottuna se on kilpailua, eli heikot vastaan vahvat on siellä oravan pyörässä hakemassa, että kyllä niin kuin rehellisesti sanottuna siis harmittaa, kun on aikaisempaa työkokemusta, niin jonnekin hakee, niin aattelee sitten jotain 17-18-vuotiaat, että kuinka ne siellä jyräytyy alle, että tietysti työnantaja aina haluaa sen kokeneimman ja ylipäätään sopivimman tyypin sinne töihin, että onhan silleen ikäväkin ajatella, että ei tavallaan kaikille pysty löytymään sitä työtä ja heikommat ja kokemattomammat sitten on yleensä ne ensimmäiset, jotka sieltä karsiutuu, ainakin varmaan jossain määrin, voisi olettaa. Joo, näin mä sen niin kuin on kanssa jotenkin ehkä huomannut. Ja sitten se on jotenkin stressaavaa. Kyllä mä sanoisin näin, se on iso prosessi, kun sitä lähdetään hakemaan ja siellä mennään niin kuin, en mä tiedä, tietyn kaavan mukaan mennään ja... Ja siis ihan hakulomakkeissakin on eroja, että joskus huomaa, että se työn antaja kautta, niin firman kautta, niin se on aivan hirveitä siis hakulomakkeita, semmoisia, kun sä yrität kirjoittaa jotain, niin sieltä teksti saattaa kadota ja on lagaa ja bugaa ja kaiken maailman sekavuuksia niin, siellä. Yes. Mä oon siis nähnyt aivan semmoisia niin kuin päiväkoti-ikäisen vähän niin kuin olisi piirtänyt niitä lomakkeita sinne ja sinne sitten syötät tietoa niin kuin oravan pyörässä juoksemalla, niin on se vähän semmoista hajottavaa välillä ollut kyllä. Joo, ja sitten kun on niinku, että ne ei tehdä niinku periaatteessa hakemuskirjoja CV-meinillä, että ne pistää justiin sinne niinku internettiin, vedetään sinne niinku niitä tietoja. Siis, ne pitää uudestaan jotenkin aina vähän niinku nimenomaan, että vaikka sä liität sun CV, niin sä joudut silti vastaamaan tavallaan niihin kysymyksiin niin kuin sen CVn ulkopuolelta, mikä on sitten taas naurettavaa, kun sä oot laittanut sen CVn sinne kuitenkin, ne samat asiat näkyy siellä, mutta sitten sä kuitenkin erikseen vielä laitat, ja nyt ei puhuta vaan esimerkiksi kielitaitoruksaamisesta, vaan jostain just missä työpaikoissa sä oot ollut, niin sä joudut aakkosjärjestyksessä tai ikäjärjestyksessä, oli järjestys mikä tahansa, niin sinne kuitenkin niitä yksi kerrallaan sitten pistämään, ja se on oikeasti todella hidasti, jos sä alat muistelee, että minä päivänä sä oot ollut tavallaan missäkin töissä, jos on ollut yhtään keikkatyötä tai epäsäännöllisempää. Niin... Joo, hei, mä näen tuon. Ja itse asiassa mulla ei tähän ratkaisu, miten mä niin kuin lähdin tekemään. Että mulla ei niin kuin, mä tein Excel-taulukon, ja sitten mä niin kuin pistin sinne niin kuin periaatteessa aina, että mitä on hakemassa, ja sitten milloin mä oon hakenut sen, ja sitten jos mun pitää soittaa tai tehdä jotain muita. Ja sitten mulla on siis niin kuin valmiita pohjia periaatteessa
niin kuin, mitä mä sitten alkoin vähän niin kuin muokkaamaan per hakemus. Sille, että tiettyjä niin kuin tekstejä oli, ja sitä miksasin. Mä oon kans käyttänyt, kun monissa halutaan noita hakukirjeitä, eli mulla on siis ihan valmis joku, että hakukirje Telialle, niin mä sitten vaihan siitä nimet, niin se on yhtäkkiä hakukirje jonnekin S-ryhmään tai Motonettiin, tai siis ihan surutta, koska sä kuitenkin, varsinkin ne hakukirjeet on kaikkein hirveimpiä, että niitä ei kyllä itsekään jaksa tyhjästä alkaa repimään niin kuin 10 ja 12 erikseen, että tiettyjä peliliikkeitä kyllä teen ihan surutta näihin liittyen. Joo, ehdottomasti se kannattaakin tehdä tietynlaista niin kuin strategiaa. Ja sitten se, että niin kuin luokittelee esimerkiksi silleen, että hakee johonkin paikkaan niin kuin samantyylisiin paikkoihin hakee samalla lailla. Että on kaupan alalle ja sitten on vaikka niin kuin teollisuuteen tai minne niin kuin hakeekaan, niin samantyylisillä. Niin kuin, ja kyllä ehdottomasti tekee niin kuin sitä, että uudestaan vaan käyttää niin kuin niitä, mutta totta kai vaihtaa niihin nimet ja tekee niin kuin sitä kaikki muut tekee. Katsoo, ettei Kelalle vaikka hae kesätöihin asiakaspalvelua ja siinä on joku siivousalan työpaikan nimi niin kuin, ja lomakkeessa päiväys on muutaman vuoden vanha, mutta me voitaisiin tosta keskustella nyt sitten, että mitä sä vaikka niin kuin odotat kesätyöltä, siis itse henkilökohtaisesti? Okei, tää on mielenkiintoinen kysymys, ja mä sanoisin näin, että mulle ehkä niin kuin, miten mä sanoisin, ehkä tärkein nyt, kun lähdetään hakemaan kesätöitä, on Tämä saattaa vähän egoistinen saattaa olla, mutta mä sanoisin näin, että semmonen, mistä itse oppii ja hyötyy todella paljon. Okei, sitä ei kannata silloin kun hakee jollekin ei kannata kertoa, mutta siis semmonen, että mahdollisimman paljon itse siitä oppii. Eli henkilökohtainen hyöty ja semmonen, että näyttää hyvältä CV:ssä. No siis ehkä vähän niinku toi, mutta tietyllä tavalla semmonen, että siitä niinku oppii. Siinä niinku mennään eteenpäin. No niin, ei semmoista samaa työtä, mitä on tehnyt viime vuonna, että ei sellaista tuttua ja turvallista. Ei missään nimessä. Mennään niinku, saman tien haluttaisiin niinku jotain uutta, koska se edellinen on nähty ja siitä ei opi enää mitään. Et se on niinku jollain tavalla, totta kai se rahakin. Mikä sulle on niinku tärkeintä? No, mulla siis siinä mielessä voin allekirjoittaa ton saman, että kyllä niinku ehdottomasti kanssa siis kesätöistä haluan niitä uusia kokemuksia ja taitoja, niin munkin mielestä se näyttää siis paremmalta, koska sitten sulla on useammasta paikasta kokemusta, niin se aina paranee se mahdollisuus, että se sun aikaisempi kokemus niin kuin soveltuu siihen seuraavaan työpaikkaan. Et sehän on myös tärkeää, koska siis ihan sama mihin sä haet, niin jos sulla on jotain tuntumaa edes vähän niin kuin samanlaisiin töihin, niin kyllähän se hyödyttää ihan selkeästi, että pystyt niitä sitten siellä tuomaan esiin. On, siis ehdottomasti. Ja se, että jollain tavalla on tietyllä tavalla tehnyt aina niin kuin kesätöitä, niin se on aina hyvä. Se on aina positiivista, että siellä on niin kuin, ja sitten jos on semmoinen tietyllä tavalla ehkä semmoinen aukko siellä, että ei, niin kuin, ei ole vaikka hakenut tai ei ole tehnyt töitä, niin sitten se on aina, en tiedä, mä oon tuommoista kuullut, että ne ei näytä välttämättä aina ihan parhaalta siellä. Joo, tämähän se on kyllä ehdottomasti, mutta mennäänpä semmoiseen aiheeseen sitten, kuulijoitakin voi kiinnostaa siis toi kesätöiden saatavuus, että mistä niitä löytää, niin mistä sä oot Roosa kesätöitä etsinyt ja löytänyt, että mikä se sun niin kun, taktiikka on ollut? Okei, mulla on erilaisia taktiikoita, ja siis en mä tiedä, elämä on yksi prosessi, sanotaan näin, ja tämä kuuluu siihen kanssa. Sanotaanko näin, että mitä mä oon niin kun, tiettyjä paikkoja on hakenut silloin, että mä oon mennyt paikan päälle. Mä oon mennyt siis liikkeestä vähän liikkeeseen tai yrityksestä yritykseen. Ja sillä tavalla käynyt juttelemassa ja sit kysynyt, että onkos tulossa kesätöitä tai jotain, että tämmösiä. Joo, ootko sä etsinyt aina sen mahdollisen pomolta näyttävän tai paikanjohtajalta näyttävän ja mennyt repii hihasta vai? Siis itse asiassa vähän näin. Vähän on justiin näin. Tai sitten ollut, että jos ei ollut ihan se pomo, niin sitten mä oon käytännössä kysynyt vaan että onko paikalla että ketään esimiestä tai rekrytointiin liittyen. Et suoraan vaan härskisti käyt päälle sinne hakemaan saman ja repimään. Just näin, sille ei muuta kuin saman tien vaan Mitä sulla? Mistä sulla? Mä varmaan itse on enemmän silleen nyt mukavuutta ja turvallisuutta arvostaan, että duunitorista kotisohvalla katson työpaikkoja ja heti jos vähänkään näyttää siltä, että pystyy siihen hakemaan, niin on laittanut sitten hakemusta menemään. Että mä oon ehkä enemmän semmoinen kalastelija,
että mä koitan onkia sieltä niitä paikkoja, että netissä pääosin, että oon huomannut sen, ehkä se hihasta nykiminen ei ehkä tänä päivänä enää niin varma vaihtoehto on, että sitten varsinkin kun on noita rekrytointifirmoja, niin ei ne enää ota välttämättä suoraan niin kuin firman kautta sua, että pitää mennä joku hakuprosessi ja siellä on jotakin baronaa ja ties mitä rekryfirmaa välissä, että niin on. Se on myös muuttunut se asia silleen ajateltuna. Niin. Sitten olet oikeassa, juuri näin. Ja just että ennen vaikka on toiminut se, että niinku on käynyt noissa paikoissa ja vetänyt, mutta joo, aika lailla ehkä tolla linjalla ihan hyviä pointteja. Ja sitten se myös kans, että kannattaa soittaa. Niin, sanotaan näin. Soittaminen, vaikka se tuntuu vähän ärsyttävältä jollain tavalla, että ei välttämättä tuntuu, että ei ole mitään kysyttävää tai muuta, vaan onko tullut CV perille, onko tullut hakemus perille, jippa jappa juu. Niin siis niinku, en mä tiedä. Kyllä kannattaa, mutta vähän rankkaa, mutta siis kannattaa. Joo, mä oon soittamistaktiikkaa käytin viime vuonna, mä yritin käytettyjen autojen myyjäksi, niin vähän sinne siellä yhdistää niin kuin nimeä ja ääntä ja muuta, mutta ei sitten tullut jatkokutsua, mutta ainakin tuli yritettyä, että näinhän se on. Mutta jos mennään sitten niin kuin työnhausta tavallaan siihen kokemuksiin, niin mitä sulla on niin kuin ensimmäisiä työnhaku- tai ensimmäisiä työn saantikokemuksia? Mitä sulla tulee mieleen, Roosa? Niin, nyt mennään siis niin nyt sille ajassa tosi paljon. Joo, kunnon niin historiasukellus. Vertaillaan nyt vähän, että millaista se on ollut meidän nuoruudessa. Niin, mikä oli sun ensimmäinen paikka, mihin hait ja niin kuin pääsit töihin? Ja minkä ikäinen olit suunnilleen? Hyvä kysymys. Ja tää on oleellinen. Mä sanoisin, että tää on oleellinen. Mä pohdin tässä nyt hetken, että silleen, mikä loppujen lopuksi on niin kuin mun eka, koska mulla on silleen, mä oon tehnyt silleen vähän niin kuin monia asioita silloin niin kuin aikaisin, mutta mä sanoisin näin, että kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin matkailualalta. Joo, nyt mennään matkailualalle, ja sitten niin kuin sanotaan näin, että siellä kaikenlaista. Siellä vähän niin kuin kaikenlaista. Mutta sitä, ehkä mä sanoisin tähän, että tietyllä tavalla, en tiedä kuinka eka on, mutta siis mansikkamaalle. No niin, mansikkamaalle. Oliko se vielä sellainen, että niitä pitää poimia ihan järkyttävä määrä, että saa jotain rahaa? Että se on niinku tulokseen perustuva palkkio. Just näin, aivan hieno. Siis semmoinen yksi sellainen kopallinen, tietsä, mansikoita. Ensinnäkin mä siis skootterilla menin sinne, se oli jo siis Kutsissa. Ja semmoinen iso plantaasi on, aurinko paistaa varmaan niinku 30 astetta siellä. Ja siis tietsä, niin. Oliko sä just saanut skootterin siis silloin 15-vuotiaana? Joo, just näin. Joo. Silloin niitä, tietsä, ensimmäisiä ryöhnäyksiä. Niin sit käytännössä niin yksi kopallinen aina. Ja sit kun oliko se 3,5 euroa se yksi kopallinen. Se oli semmoinen niinku, kopallinen mansikoita ja tällä lailla. Ja sit siellä vaan mentiin niinku puskasta toiseen ja tällä lailla, että oli se niinku aika siis semmonen mutta se oli siis se tuntuu siltä. Sellainen se on, tietsä. No niin, kyllähän se on. Joo. Jostakin on aloitettava. Niin se on, joo. No, miten sulla? Minkälaisia kokemuksia? Ei mullakaan, ei ollut mikään erityisen kunniallinen homma, että olin lehdenjakohommassa sitten ja mainostenjakohommassa ja siinä oli kans motivaationa, että säästään kevyt moottoripyöräkorttiin, niin sitä tein sitten, oliko vuosi, oli 2019 syksystä 2020 kevääseen, eli tämmönen aikahaarukka siinä oli. Ja sitten yhden keissin muistan talvella, mikä kävi siihen liittyen, eli oli siis, jos ei lehdenjakohomma ole teille niin tuttua, niin miten se mulla meni oli se, että ne mainokset tulee sitten siihen pinona niin kuin kotiovelle ja sit sä lajittelet ne ja teet aina semmoisen yhden nipun, että ne mainokset on niin kuin siellä lehden sisällä. Sit sä laitat ne niput semmoiseen kärryyn ja lähdet sitten kärryn kanssa menemään pitkin naapurustoa. Noniin. Ja haluuko Roosa tietää, että mikä tähän liittyen sitten kävi? Joo, siis ehdottomasti nyt kiinnostaa. Mikä meininki? Joo, kuulostaa vähän erikoiselta nyt tilanne. Kyllä, joo, eli siis syksystä kevääseen, niin siinä tietysti talvi oli välissä, ja kävi sitten sillä lailla, että oli semmoinen oikein märkä luminen loskanen keli, ja mulla oli sitten siinä niinku semmoinen joitakin kilometrejä se alue, ja huomasin sitten yhdessä vaiheessa kierroksella, että nyt kyllä kärry siis liikkuu oikein tahmeesti, että mikähän täällä niinku tilanne, niin mä katoin niin semmoista
lumi ja jää semmoista ihmeen töhnää oli niinku tiivistynyt sinne renkaiden väliin, eli ne kärryn pyörät ei enää pyörinyt. Ja siis se oli jotenkin niin jäistä ja sellaista, että sitä ei saanut potkimalla irti, ja vaikka sai, niin kohta se oli taas uudestaan kerääntynyt se töhnä sinne, niin sitten seuraus oli se, että sitä kärryä piti hemmetti sentään raahata. Mä raahasin sen kierroksen sitä kärryä, ja tietysti se oli alkuun tosi painavakin vielä, kun se oli aika yli 100 niitä lehtinippuja, niin sitten sitä pikkuhiljaa kevennettiin ja raahattiin, ja kyllä siis en voi sanoa nyt tässä, että mikä se oikein kuvaileva sana oli, miltä tuntui, mutta kyllä siis hyvin raskas ja hajottava kokemus. Ei, eli siis rankkaa oli niinku? No kyllä. Ei, okei. Okay. Siis, mun kysymys kuuluu. Vaikka rankka kokemus, niin mitä sä oot oppinut siitä? No oppihan siinä semmoista sisukkuutta sitten tietysti, että ja tietysti nuorena nyt ei ehkä ajattele niin kuin vaikka palkkaakaan liikaa, että sekään ei tietysti tuommoisissa hommassa iso ollut, mutta tietysti haaveena on, että haluaa kevyt moottoripyörään kortiin niin kuin budjetin kerätä, niin silloinhan sitä työtä tavallaan tehdään jonkun motivaation tai semmoisen sisun voimalla, että kyllähän siinä sen ehkä havainnollisti, että mitä sitten säästäminen ja raha, niin siihen pitää tehdä töitä ja vaivan näköä. Oikein, siis oikein, nimenomaan toi on niinku tapa sitten niinku, jolla niinku, mä sanoisin näin, että ehkä jollain tavalla toikin, koska mullekin on yksi kokemus siitä, että mä oon niinku, no sanotaan näin, yhden kesän olin leirintäalueella töissä, ja no silloinkin oli, no siis kesät on lämpimiä, totta kai, yleensä kesät on lämpimiä, jos hyvin menee, mutta ei aina tietenkään kesällekään lämmintä. Ja sitten niin no sanotaan näin, että vessoja pestiin. Siellä on niinku perusvessoja kaikkia, niin kyllä se hajottaa, tiedätkö, aina välillä. Joo, ehkä ihan mahdollinen, että oliko vielä useampi vessa? On siis eri rakennuksia totta kai, ja teikö niissä mentiin. Okei, kyllä siis totta kai siellä oli välissäkin kiva, että oli niinku respassa sai olla ja tehdä niinku kaikenlaista niinku. Siis ja tiedätkö mitä? Matkailuala on siitä kiva, kun siis, nyt mä sanon, ihmiset tulee lomalle, sitten jollain tavalla ne niinku, jotenkin ne on silleen, ne onkin loma-ihmisiä jollain tavalla, että sitten ne niinku tapaa erilaisia ihmisiä eri kansallisuuksista, että niinku eri puolilta niinku Eurooppaakin, niin siellä on ihmisiä, jotka on tullut niinku pitkällä niinku pyöräreissulta ja ne niinku tuli sinne, ja siis erilaisia, tiedätkö, ihmisiä. Joo. Totta kai välissä on saattanut myös vähän vaativiakin, että jos on joku kyllä, vanha pariskunta norjalainen, niin sitten ne käytännössä saattoi vaatia niinku, sitten silleen niinku palvelua ja kaikkea. On, että asiat pitää olla totta kai hyvin, mutta siis kyllä hyvin hoidetaan heitä. Ei siinä niinku mitään. Näin tilanteen vakavuuden niin sanotusti tässä hommassa. Joo. Mäpä kerron sitten vielä nopeasti, niin mulla kanssa toinen työpaikka sit lehden ja jälkeen oli puhelinmyynti. Ja siitä voi kans ajatella sen, että mikä niinku ajatuksia puhelinmyynti herättää, että kyllä siellä kanssa nähtiin sitten, ei ehkä sellaista epämukavuutta, mitä vessanpesu tuottaa, mutta tietysti myyntiä puhelimitse, niin oli sekin aika kasvattava kokemus, että ei ole kauheasti sen jälkeen niinku mitkään asiakaspalvelutilanteet tai tämmöiset niin kauheasti jännittänyt, että eli se tulee rohkeammaksi. Joo, ja ehkä rohkeuden sijaan voisi puhua enemmän siitä, että ei vaan enää kiinnosta. Että semmoista sellaista juttua. Mutta joo, sitten jos miettii noita ihan työhaastatteluja, niin muistaaksä noista niinku varhaisista työhaastatteluista tai ihan ekasta työhaastattelusta, millainen se oli ja miten sä niinku sait sen paikan napattua? Mikä siinä ratkaisi? Okei. No mulla on vähän niinku ehkä 2 kokemusta, jollain tavalla semmoista, niinku, jota voisi vähän niinku kutsua, mutta en mä tiedä, mä sanoisin näin, että en mä tiedä, siinä jollain tavalla yrittää niinku ehkä tuoda silleen niinku omat mahdollisimman niinku hyvät puolet niinku esiin ja olla silleen oma silleen itseni. Totta kai siinä pitää olla silleen jotenkin silleen, mä inhoan sitä, kun pitää olla silleen jotenkin vähän niinku yli itsensä siinä tilanteessa. Ne on vähän silleen niinku ärsyttäviä ja rankkoja, koska pitää jotenkin yrittää esittää vähän niin, haluaisin olla silleen, että olisi silleen niinku chillimenoja ja tällä lailla, mutta faktahan on se, että ne on aika niinku, ne on stressaavia tilanteita ja siinä on tapahtuu. Ehdottomasti tähän haluankin kysyä, että jos ajatellaan just, että
molemmat oltiin about mopo-ikäisiä 15-16 luokkaa, niin miten jännittäviä ne tilanteet oli? Tai millaista se oli? Joo. Jännittikö? Joo, mä sanon näin. Jännitti todella paljon. Ja sitten niin kun, semmonen niin kun, jotenkin tulee välissä niin kun musta aukko saattaa tulla. Että joskus on silleen tilanne, että niin kun on jotenkin, se on jotenkin niin se tilanne on silleen niin jännittävä, niin sitten saattaa vähän niin kuin unohtaa silleen, että mitä on sanomassa. Ja sitten pitää ottaa silleen niin kuin vähän taaksemmas. Ja silleen tietyllä tavalla niin kuin jotenkin, okei, että nyt niinku, rauhoittaa tilanne ja olla silleen niin kuin, aluksi monesti on tosi jännää, mutta sitten niin kuin, esimerkiksi mä hain vähän myöhemmin yhteen seuraavaan niin kuin, työpaikkaan vaatealalle, niin sitten aluksi tosi paljon jännitti se työhaastattelu, mutta sitten se niin kuin, vähän niin kuin rentoutui, niin sitten se meni ihan hyvin ja sitten tuli silleen, että onnistuneen kokemus loppujen lopuksi no niin, tuli. Joo, ymmärrän hyvin. Kysymys kuuluu, miltä susta on tuntunut niin käydä työhaastattelussa ja minkälaista se on ollut sulla? Mähän kuulun siihen ehkä harvinaisen onnekkaaseen joukkoon, että mulla on yleensä käynyt ja oikeastaan tähän mennessä, no pikkusen niin kuin tulkittuna silleen suotuisasti, niin on ollut tämmöinen tilanne, että kun on päässyt työhaastatteluun, niin on päässyt työhön. Aha, eli mulla ei ole niinku semmoista niinku tullut pakkeja niin sanotusti enää siinä työhaastatteluvaiheessa. Että kyllä sieltä on aina niinku jonkinlainen yhteisymmärrys sitten löytynyt ja jonkinlainen työnkuva sieltä. Että esimerkiksi ei ole aina ollut se, vaikka tavaratalossa esimerkiksi mun oli viime kesänä tarkoitus, että olisin mennyt puutarhapuolelle, mutta sitten menin loppujen lopuksi niinku sisämyymälän puolelle siinä samassa firmassa. Eli niinku tämmöisiä, että se pelisilmä tai siis se semmonen, että kysyy avoimesti, että vielä siinä työhaastatteluvaiheessa, että olisiko vielä jotain sellaista, missä ne vois vaikka muuten tarvita apua ja mihin sun joku vielä niinku palanen loksahtaisi vähän paremmin kohdalleen, että tämmöisiä kannattaa myös miettiä, että mahdollisimman laajaa niin kuin, semmoista osaamista lähdet sinne tarjoamaan ja vielä vähän niin kuin, tavallaan kartoittamaan, että onko jotain nyt mitä on missattu, että missä niin kuin se työ ja tekijä voisi kohdata, että tällaisia kannattaa käyttää. Ei ole helppoa, mutta tilannetta yrittää lukea, niin voi onnistua. Tosi hyvä. Et myy vähän niin kuin sitä omaa osaamista silleen niin kuin monipuolisesti siinä. Näin sen voisi sanoa, että se on mua niin kuin auttanut itse paljon näissä asioissa. Kuulostaa mainolta. Mulla ehkä semmoinen tietyllä tavalla, että niin kuin, ehkä semmoisena vinkkinä tuohon niin tietyllä ehkä oman niin kuin osaamisen myymisestä on myös se, että jos sattumalta nyt niin pääsee sinne työpaikkaan näin edelleen, niin yksi vinkki on, että kysyy niin kuin, tai sanoo silleen, että jos on niin kuin, tietää joku kaverin, että niin kuin, suosittelee sitä omaa jotakin kaveria niin kuin, tekemään vaikka jonkun homman. Että jollain tavalla, että jos pääsee hyvään työpaikkaan, niin sitten sille, että tietyllä tavalla niin kuin, saa kun kaveritkin niin kuin, tietyllä tavalla töihin. Tiedätkö mitä? Tommonenhan voisi olla teikko tulevaisuutta. Et sitä ehkä enemmän, niin kuin, en mä ehkä tulevaisuudessa siis ja onhan joissakin firmoissa on tommosia rekrypalkkioita, että hommaat kaverin tänne töihin, niin saat jonkun määrän X rahaa, että onhan tommosia siis näkynyt kyllä, mutta ei ehkä silleen niin kuin laajasti, että se jää yleensä tavallaan se työn saati siihen, että sä hyödyt siitä ja se yritys, mutta siis ehdottomasti, kun itse on siis kriittinen näistä just rekryfirmoista, että mä näen ne siis semmosena, että se on aina tuhlaa jonkun verran jotain resurssia, että jos puhutaan vaikka haustakin, että siinä voi olla 4 vaihetta, ja sitten mitä esimerkiksi mulla saattaa nyt käydä ihan se, että mä oon ollut niin kuin jatkossa nyt 2 paikkaan, mutta sitten tuli itse asiassa tuossa ihan keskiviikkona, eli eilen puhelu, että haluatko tulla haastatteluun tähän toiseen firmaan, eli siis ihan niin kuin ei mistään jatkokierroksista, vaan ihan suora puhelu. Mä olin vaan hakenut hakemuksella ja sitten tulee puhelu, että tutko haastattelu. Niin nyt tavallaan, jos tässä käy se, että mä menen siihen, pääsen töihin, niin silloin nämä, missä mä oon jatkossa, niin
mä oon tavallaan vienyt nyt sen paikan sieltä jatkokierrokselta, ja sit mä en tietysti kieltäydy näistä, koska mä otan sen varman työpaikan, ensimmäisen minkä saan, niin se on sitten niin kuin sen rekryfirman ja työnantajan tappio. Että sitten ne joutuu joko taas laajentamaan sitä rekryä ja ottaa uusia, tai sitten ne joutuu sitten se pienempi niin kuin jäljellä oleva porukkaan siinä, mistä ne joutuu valitsemaan. Ja sitten tietysti näin voi käydä monella muullakin, niin voi taas ajatella, että onko se aina kaikkein järkevintä nämä, niin kuin, että nämä kesätyörekrytoinnit on siis pitkiä. No, että ne voi pitkiä. mennä 2 kuukautta, niin tämmöistä ihmepallottelua odottelua, niin tämä on siis ihan mun mielestä, kysyn itseltäni ainakin, että miksi näin on. Että, Joo, ne on rankkoja, ja myös mä huomaan kanssa, että ne aikaistuu koko ajan, koska mä huomaan sen, että niinku organisaatiot ja yritykset, ne haluaa saada tietyllä tavalla hyvät työntekijät silleen mahdollisimman nopea kiikkiin, tai silleen tietyllä tavalla saman tien hyvät niinku tänne, että sitten tietyllä tavalla semmoinen niinku häly niinku, ja semmoinen sävy tätä voisi jää vähän pois. niinku ajatella urheilutilanteena, että joku seura haluaa varata pelaajia niin kuin mahdollisimman aikaisin, niin se on vähän niin kuin tämmöistä just, ja sitten mua siis naurattaa, että kun joulukuussa on nyt ensimmäiset kesätyöpaikat tullut joulukuun puolivälissä auki, ihan siis mitä nytkin tällä kaudella katoin tuossa joulukuussa jo työpaikkoja, niin ne on tavallaan lähtenyt aikaistumaan koko ajan enemmän. Niin kohta mua on oikeasti naurattaa, että onko se kesätyörekryprosessi, alkaako se syyskuussa vai lokakuussa. Siis olisipa kiva, kun alkaisi niin aikaisin. Tai siis suunnilleen, että oot niinku hemmetti kesätöissä ja sitten sä elokuussa, kun sä oot vielä kesätöissä, niin lähet sua haastatellaan jo niin ensi kesäksi hommiin, niin tavallaan mylly pyörii, että en siis tiedä, että naurattaa vaan. Joo, kyllä se, niinku, se on rankka keissi. Mä voisin kysyä semmoisen nyt, kun tässä on vähän niinku rankkoja keissiä nyt ollut aika monta. Kyllä. Niin mennään silleen vähän niin kuin kohti aurinkoa. Okei. Kysymys kuuluu, mikä on ollut semmoinen niinku onnistumisen niinku, asia on mennyt tosi hyvin, niinku, kokemuksista? Joo, siis mulla on ehkä 2 esimerkkiä. Ensimmäinen on siellä puutarha paikasta, missä oli myös varastohommissa, niin siellähän oli sitten tietysti multasäkkejä ja kaiken näköisiä, niin siellä tuli sitten yksi päivä olin varastolla, niin joku mies hakemaan varmaan 50 säkkiä, siis 40 litran säkkiä multaa, eli semmoista, että niitä mätetään se muutama tovi siinä peräkärryyn, eikä voi ihan miten sattuu mättää, ne pitää laittaa silleen niin kuin kunnolla sinne, että se määrä mahtuu, niin sitten oli hemmetillinen helle, ja mä mätän siinä ja mietin vähän niin kuin, että että tässähän sitä hihat heiluu. Mutta sitten kun se homma oli tehty, niin kaikessa hiljaisuudessa tämä mies tulee sitten jostakin, en tiedä missä oli käynyt, mutta takaisin katsomaan, huomaa, että kaikki on siinä kyyvissä. Niin sieltä katon lompakko aukeaa ja sieltä livahtaa seteli. Ei ollut iso. 5 euroa tai kypä, joku sellainen, mutta siis muistaakseni virallinen politiikkahan on se, että jos asiakkaat antaa rahaa, niin se pitää niinku kiikuttaa sitten työpaikan niinku vastaille. Minä otin taskuun sen rahan, en varmasti. Siis oikea ryöstöjä, todellakin, noin se pitää tehdä. Kyllä. Sen verran rankka kuitenkin Tetris-työ oli. Sen verran monta säkkiä tuli mätettyä, että kyllä se raha kelposi. Miten se oli niin jalo ihminen? No siis varmaan sukupolvijuttu, että ennenhän Suomessakin on maksettu palvelusta, että mikä ei nykyään ole tietysti itsestään selvä, mutta joo, sanoisin, että toi on ehkä se onnistuminen, mikä on ollut. Ja sitten toinen onnistuminen oli sitten viime kesän se tavaratalo-homma, että on ollut myyntialalla, niin kuin tuossa vähän sivuttiinkin puhelinmyyntiä, niin mä sitten on myynyt noita grillejä, niin siellä oli sitten parhaimpina myyntipäivinä, kun minähän sitten otin vastuun siinä grillimyynnissä, ne oli grillit siinä oman työalueen osaston lähellä, niin ei siinä oikein muitakaan sitten niitä myynyt, niin mä koitin sitten vähän jututtaa asiakkaat, että lähtisikö grillit vauhdilla sitten eteenpäin, niin on sitten parhaimmillaan myin niin kuin 4 grilliä putkeet. Siihen tuli jono sitten asiakkaita odottaa palvelua. Mulla oli sellainen perusgrilleihin perehdytys, että mitä mikäkin grilli tekee, niin siinä oli sitten putkeen meni 4 grilliä, että seuraavat aina odotti ja sitten viimeinen se 4. sanoi, että oli sen verran hyvältä vaikutti ton 3. asiakkaan kanssa tuo
tuoteesittely, että he ottaa samanlaisen. Ja siellähän sitten aina ihmeteltiin varastolla ja vähän esimieskin, että miten tämä grilliosasto on koko ajan näin tyhjä ja saldot lopussa, mutta se oli parhaimmillaan päivinä sitä, että niitä myytiin. Siis reipasta! Siis niinku Joo, kiitos. Hienoa! Siis hienoa! Että niinku noin tollasia niinku oot tehnyt vaan ja näin edelleen, että niinku mennyt vaan grilliä menemään. Joo, pitäähän sitä jotain haastetta ja tekemistäkin keksiä, että tylsinäkin päivinä, niin semmoista sitten. Mutta joo, mitäs sulla on onnistumisia? No joo, siis on onnistumisia, niin vähän kaikenlaista. Ja ehkä mä sanoisin sellaisen, että no ehkä silleen, kyllä mä sanoisin näin, että tää on ehkä semmoinen isoin tarina, josta niin kuin voi jälkikäteen aina miettiä silleen, että okei, että on, niin kuin, on onnistuttu. Meillä oli siis, niin kuin, olin tosiaan matkailualalla, ja sitten mä oon semmoisessa niin kuin periaatteessa vähän niin kuin hotellileirintäpaikassa niin kuin töissä. Joo. Ja se oli niin kuin talviaikaan, se oli niin kuin sesonkiaikaa aina, kun mä olin töissä. Eli semmoinen lappilainen lumimaisema ja kyllä, just semmoinen. Kylmä. Joo, no just niin. Semmoinen. Joo, että siellä niin kuin, oli niin kuin turisteja oli ja tällä lailla. Ja sitten niin mä olin niinku mä tein siellä yleensä niinku aamupalaa niinku asiakkaille ja sitten totta kai siivosin hotellihuoneen ja tälleen. Perussettiä ja näin edelleen. No sitten yksi niinku aamu sit niinku pomo soitti, että joo, että meillä on tuossa 30 henkilöä on tulossa niinku asiakasta bussilla, että niille pitäisi tehdä sitten niin... Ihan siis turisteja. Joo, turisteja, no niin, joo. Että niille pitäisi tehdä sitten niinku lounas ja tällä lailla. Ja että sä oot sit päävastuussa tällä, mä olisin, että no okei, että kyllä tästä niinku hoidetaan. Sitten kun mä sain sen puhelun, mä olin vähän silleen, että että mitä tästä nyt? tulee. Joo, semmoinen, niinku, että mitä tästä niinku tulee käymään. Joo, ei siinä, sit mä alkoin vaan tekemään, tein kaikki niinku, periaatteessa ruuat niinku alusta asti. Siellä kaikki kaasuhellat, niin 6 kaasuhellaa yhtäkään. Sitten jossain vaiheessa siis mä sanon, vähän stressaavaa oli. Että oli niinku, sanotaan näin, että kuolahellat oli 6 niinku sähköhellaa, eikä siis, ne oli kaasuhelloja, sori. Niin. Kaasuhellat oli niinku siinä tekeytymässä. Ja sit niinku aika alkoi niinku jollain tavalla niinku alkoi loppumaan. Niin semmoisessa niinku kokkailuohjelmassa, missä kello tikittää. Joo, siis se oli aika paino. Sitten mä huomasin sen, että mä alkoin niinku, se oli niin kun mä siis yksin sitä tein totta kai. Joo, yksin niinku, semmoisessa Hell's Kyllä. Just sellaisella. Sitten mä niinku aukasin sen ikkunan, ja mä otin välissä, niinku mä ravotin sen ikkunan, mä otin sieltä niinku kylmää niinku ilmaa, että mä niinku jollain tavalla, että mä en pökräisi kuolis sinne, koska oli jännittävää. Se oli, sitten välissä, jos mä tulee kysymys tänne, niin mä soitin vaan sit vaan niinku pomolle ja tällä, että miten mä niinku jatkan ja näin. Okei, no se meni hyvin, ja mä sain niinku silleen kaikki niinku valmiiksi ja tarjolle asiat siellä alkuja, loppuja ja ne kaikki meni niinku hyvin. Sitten ihmisiä alkoi tulemaan sinne keittiöön, eli siinä näytti hyvältä ja asiakkaat niinku oli innoissaan näin edelleen. Ei siinä, ihmiset alkoi ottamaan ruokaa, niin sähköt meni. Oi hemmetti. Joo, sähköt meni. Sitten mä olin, että okei, että nyt on paha tilanne, että mitäs nyt selvitään. Siinä vähän niin kuin mietittiin ratkaisuja, okei, mitä. Sitten mä olisin, että okei, soitan pomolle. Siis se oli niin kuin, sanotaan, että pomo työskenteli 50 kilsan päässä ja näin edelleen. Että sille aina soitettiin, jos tuli tilanne. Sitten se oli, että joo, että ei mutta sähkökaapille vaan. No meikä lähti sähkökaapille ja sitten mä vaihdoin sulakkeita siellä ja se antoi ohjeita mulle. Ja sitten mä kävin rauhoittelemassa asiakkaita, että ei mitään, että ottakaa vaan ruokaa, että vähän pientä sähkökaskasta englanniksi verin ja no niin. Joo, en mä tiedä. Sitten tiedätkö, mikä oli iloista. Sitten kuitenkin niin jollain tavalla jossain vaiheessa niin sähköt tuli sitten takaisin. Ja sitten, en mä tiedä, kaikki päättyi hyvin ja tällä lailla. Niin sitten mä olin jotenkin niin iloinen ja onnellinen, kun siis homma oli hoidossa ja kaikki järjestyi. Mutta siis se oli niin jollain tavalla, kyllä mä sanon, että se oli isoin niin ehkä vastuu, jonka niin on tulee ottanut. Kyllä se vähän kuulostaa siltä, että ihan kyllä allekirjoitan ton, että ei ihan kevyt paikka tommonen yksin keittiössä 30 ihmistä ja sähköt menee ja muuta. Niin... Joo, ei. Joo. Mut, se ehkä siinä oppii sellaista niin ongelmanratkaisua ja ehkä paineensietoa niin kykyä. Että kyllä mä niin kuin sen sanoisin. Mutta sitten siellä samassa työpaikassa on kaikkia, niin kuin, en mä tiedä, joudut on tosi kivoja ollut ja kesällä, mutta silleen ylipäätänsä niin kyllä mä sanoisin, että se on ollut oikein kiva. Joo, oikein hyvän kuulonen juttu, että Mut joo, ehkä sitten jos miettii vähän tulevaa kesää ja yleisesti, niin jos mä kysyn sellaisen, että jos sä saisit valita unelmaduunin ilman hakemusta, eli ihan minkä vaan työn ja sä saisit sen, niin mikä se olisi? Ai siis, joo, tää on rankka kysymys. Tää on rankka kysymys, ja miten mä sanoisin?
en mä tiedä, ehkä nyt silleen, niinku, nyt mikä, mä sanon, tää tulee lonkalta nytten. Tää tulee nyt tosi lonkalta. Mutta mä sanoisin näin, että se olisi joku niinku, en mä tiedä, semmonen niinku jotenkin jotenkin luova työ. Jotenkin semmonen niinku, mistä jälleen tullaan siihen, että mistä pystyy niinku oppimaan paljon tai jollain tavalla kehittymään. Että joku semmonen tosi niinku luova, ehkä jopa ihmisten kanssa aavistuksen tekemisissä, mutta semmonen niinku, en mä tiedä. Joku semmoinen luova, erikoinen, ei semmoinen ei missään nimessä normaali, totta kai ei. Joo. No entäs sulla, että minkälainen sun niinku unelma? No mun unelmatyö olisi olla historia- yhteiskuntatieteen tutkijan ammatissa. Ihanaa! Aivan tämmönen niinku ultimaattisin, kaikkein herkullisin haave olisi varmaan sellainen. Oikeesti? Kun mä en tiennyt tätä, okei. No joo, mutta sitten sisäinen realismi, solut siellä aivoissa ja muuta ajatusmaailmat, niin on sitten vähän jäähdyttelee, että se on kuitenkin Suomessa aina aika ja yleisesti tutkijan työ niin hyvin epävarmaa niin kuin rahallisesti, että sun pitää hakea apurahoja ja tutkimushankkeita ja sitten sä voit saada rahoitusta tai et voi saada, että tyhjätaskuna se on kuitenkin, ei mitään tutkijatiimiä ei saada pystyyn, että se on vähän sellaista, jos niin kuin ammatikseen haluaa tehdä, mutta haaveena semmoista. Siis tosi hyvä. Minusta ihana kuulonen. Niin oishan toi upeaa. Jo passais sulle. Sanotaan näin. Passais sulle. Sen mä ehkä sanoisin. Joo, niin. Ehkä tässä voi kontekstiksi avata, että 11-vuotiaasta asti on ollut kiinnostunut historiasta ja nyt myöhemmin yliopistossa sitten niin kuin yhteiskunta-asioista, mutta katsotaan, miten tässä vielä käy, että semmoista meillä, mutta joo, ehkä meidän viesti niin kuin kuulijoille tästä kaikesta voisi olla se, että ihan niin kuin työelämään liittyen ja kesätöihin, niin uskaltakaa hakea semmoisiin paikkoihin, joihin et tunne olevas niin kuin ihan 100% valmis, koska se kuitenkin se kasvu ja kehitys myös tapahtuu siellä työssä. Et älkää niin kuin ihan järkyttykö kaikista niin kuin kriteereistä ja tämmöisistä, siis mitkä ei ole pakollisia, vaan toivottavia, koska täydellistä työnhakijaahan ei ole, mikä niin kuin vastaisi kaikkiin vaatimuksiin just satasella. Just näin, nimenomaan se, ja niinku se, että myös, että siinä oppii siinä, mitä tekee. Siinä kun siinä menee sinne työpaikkaan, niin siellä tietyllä tavalla oppii. Että jos ei kaikissa ihan täydellisesti varma, eikä osaa asioita, niin jos on sellainen tietyllä tavalla kasvun asenne, ja sitten myös muistaa sen CV:ssä tai jollain tavalla niinku haastattelussa kertoa, niin kyllä mä sanon näin, että hyvät rekrytoijat HR-tyypit, niin ne huomaa sen. Joo, kyllä, ja just semmoinen asenne ja niinku tämmönen, että tietystihän mekin nyt tiedostetaan, että töiden saanti ja muu niin ei ole mikään kaikkein helpoin, jos miettii kesätöitäkään, mutta siis eihän siinä voi muuta kuin mennä vaan parhaimmalla asenteella eteenpäin ja koittaa tehdä kaikkeensa ja parhaansa, niin semmoista viestiä halutaan lähettää. Kyllä, parhaat tsempit niin kaikille kesätöihin hakemiseen. Ja joo, sitten mä voisin sanoa, että muistakaa sitten, kun kuunnellut tätä, niin kommentoida ja tilata kanava tuolta YouTubesta. Joo. Niin se auttaa meitä ja teitä ja kaikilla on parempi mieli. Joo, ja me yritetään muistaa lukea kommentteja, jos vaikka Roosalle voi Instagramiinkin antaa palautetta. Kyllä. Ihan joka suuntaan, mihin pystyy. Niin mutta joo, ei meillä varmaan muuta tältä erää, niin siinä meidän kesätyöteemainen jakso, että nähdään sitten jonkinlaisen teemajakson merkeissä ensi kerralla. Kyllä, ja kivaa päivää. Joo, samoin, moikka!